No terve! No morjesta! Mitäs kuuluu? Pitkästä aikaa en ole täällä käynyt, että siis taisi olla loppukesää, kun viimeksi olin vähän kuvaamassa. Saattaa olla joo. Joo, että varmaankin sulla on jotain uutuuksia tullut tänne viiden tähden divariin sitten. Kyllähän tässä koko ajan tulee jotain näitä uusia Suomi-julkaisuja siinä on lisää kaiken näköistä muutakin tuossa. Joo. Noin, ja sitten tulee koko ajan joku näitä tämmöisiä hienoja Eurekan. Ja Eureka on hyvä. Joo. Ui, ui, ui. 88 Filmsiltä toi. Oi, oi. Se ne kaikki vai joo, ensimmäinen? Siinä on se kolme trilogiassa. Herra jestas, mä oon nähnyt varmaan viimeksi elokuvateattereissa jonkun näistä. Joo. Aika moista. Joo, sitten tämmösiä tulee Nightmare Boxia. Sama löytyy, voin suositella kyllä heti tätä, kun sama löytyy tuota. Ei kun se ei ole, se on muuten vähän kapeampi mikä joo, mulla on. Joo, tää on nyt. Se on joku tämmönen uusi. Joo, sit tietenkin tuli toi Halloween Boxi. No niin, onks nää niinku tyylikäs. Onks nääkin UK, eiku nää on Espanja? Se on, joo mä luulin että se on Espanja, se taisi olla Italia itse asiassa. Italia? Joo, 8 ekaa leppaa ja siellä on postikortit ja kaikki hienoudet mukana. Joo. Kyllä tämmöstä mielenkiintoista jännää koko ajan tulee. Sitten jos haluaa 4K-hommeleita, niin tossa on oikein klassikko. Yllättäen jopa suomitekstit vaikka brittijulkaisu. UK-versio. Joo, et kyllähän tässä aina jotain. Kaiken näköistä uutta. Se on hyvä, kun näitä klassikkojulkaisuja tulee nyt koko ajan niin maailmalta, niin tässä varmaan niin jouluun mennessä taas on hyllyt notku uutta ja kivaa. Ja jopa Suomestakin tulee, niin nyt tämä on mielenkiintoisia tullut. Että niin, se Near Darkihan on tuossa kanssa niin, ja jotain Changelingia. Ja onko täällä mitään, mitä sä voisit suositella? No, tuota. Niin, on hyllyssä on tietysti päästä kurjapoksin ja on Jason. Ui, ui, kameraa löytyy. Joo, kyllä. Sitten täällä kyllä, tässä kyllä näitä uusimpia sitten. Joo, siinä on näköjään noin hammerit. Indikaattori. Onko sä näitä itse kattonut? En oo päässyt vielä nautiskelemaan. Tää on upea. Kyllä ne kuulemaan komeen näköistä tavaraa. Joo, kyllä indikaattori, ne osaa kyllä tehdä hyviä julkaisuja. Tää on kans tää, mikä pitäisi varmaankin hommata kyllä jossain vaiheessa. Tää Westernit, nää Arrow. Hommat. No, Daimajin trilogia on tässä. Sitä voi suositella. Ei tästä kauhean kauaa, kun kattelin tämän tota sitten. Ja sitten näitä kolumbianoiria. Joo. Joo. Ne on vähän semmoisia, että mä en oikeasti tiedä tämän aikakauden filmeistä ihan kauheasti. Tämä ei tarkoita sitä, että mä haukkuisin niitä, vaan sitä, että niinku mä en vaan niinku tiedä. John Ford on, siis tiedän kyllä kuka hän on, mutta niin kuin mä en, siis en muista, että mä olisin nähnyt, niin kuin, ehkä just Sharkers on nähnyt, että, mutta niin kuin, that's it. Tässä on muuten tämä Ray Harryhausen boksi. Joo. Sitten on näköjään Takeshi Kitano Collection, BFI, British Film Institute, näyttää hyvältä. Nyt nämä ihan upouudet herkut. Noni. Children of the Corn boxi sitten. Toi on mulle itselle vähän outo. Jotain Monsters juttu. Joo, toi pitää. Tota on joskus ollut ennenkin, mutta nyt saatiin lisää. Voin suositella, olen nähnyt. Sitten tommonen oikein klassinen. Noni. Nää HD-hommeli. Joo, Ultra. Niin, eikö tääkin muuten Children of the Corn? Se on se ensimmäinen on Ultra HD, joo. Joo, kyllä lukee 4K 2160px. Joo. Tuoreinta nyt mitä on saapunut. Kyllä. Täältä vaan hakemaan sitten. Ui, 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 ui. Sitten tässä on näitä, tää on mun suosikkihylly tää. Onks tässä mitään uutta, muistatko yhtäkkiä? Kyllä siinä on jonkun verran. Siinä tuli tää aasialaisia leppoja joitain. Joo, Spooky. Zombie Fire. No. Sitten tässä oli näitä espanjalaisia. Espanjan saksa, joo. Miks tää asi viimeksi näyttää? Jos en väärin muista. Kuitenkin vähän. Joo.
tuoli. Ai, se on visiitti tehty ja tämmönen kassillinen tarttu sieltä taas sitten mukaan vähän settiä. Tuttuun tyyliin, niin aletaan sitten tässä perkaamaan tätä settiä läpi. Ja täytyy sanoa, tässä vaiheessa nämä ei ole kyllä niin kuin nyt tällä kertaa niin kuin yhtään missään järjestyksessä, mutta ei se mitään. Katsotaan tästä heti ensimmäinen. Oi, Egmont Entertainmentin. Taas vähän tämmöistä harvinaisempaa osastoa, eli talos. The Muumion kirous, talos The Mummy, eli Tales of Mummy, eli Russell Mulcahyn ohjaama filmi vuodelta 1998. Täytyy kyllä myöntää, että en ole kyllä ikinä nähnyt tätä, mutta olen kuullut tästä. Jotenkin hämärästi muistaisin jonkun Gorehound, vanhan Gorehound-arvostelun, missä tässä saada tätä kuinkahan naurettavaa paskaa, niin kuin Highlanderin ohjaaja Russell Mulcahy on sitten sortunut, että siinä kun muumio liitää Lontoon yllä kääriniilät lepattaen, niin siinä kyllä pistää naurattamaan. Mutta siis, juu, en ole kyllä tätä, siis Egmontin kasettia en ole kyllä muista ainakaan nähneeni kauhean usein kyllä, että niin ensimmäinen kerta kun tää oli silleen saatavilla tuossa filmiaitassa, niin otin tämän sitten 9 € vaihtohintaan sitten. En kyllä lupaa sitten, että koska tämän niin alan sitten katsomaan, mutta kyllä se kiinnostaa, että joskus varmaan katso. Suomessa ennenkaan sitä on DVD:llä julkaistu, mutta niin voi olla, ulkomailta löytyy kyllä DVD, mutta siis kyllä se niin on, että tämä filmi ei ole kyllä mikään niinku kauhean tunnettu filmi, vaikka onkin Highlanderin ohjaajalta sitten, mutta DVD! Ja ihan uusi oli tämä. Sen verran voin vähän sanoa, että vähän cheatasin tossa, että siis tämä, mitä mä nyt tätä perkaan, tämä on nauhoitettu paljon myöhemmin kuin mitä itse asiassa kävin tuolla aitassa. Että mulla oli vähän aikaa katsoakin näitä, koska ajattelin, että on sitten vähän antoisampaa puhua näistä. Tämähän on semmoisen muijan, eli naisohjaaja kuin Chelsea Stardustin ohjaama kauhukomedia vuodelta 2019. Tässä tämmöinen pizzakuski, jota näyttelee Hayley Griffith, Samantha, niin menee viemään pizzaa semmoitteeseen kermaperse alueelle sitten. Ja sit kun se ei saa rahaa siitä, sit menee siihen taloon vähän sellainen puoliväkisin ja sitten niin kun menee kysyä, että hei, kuka voi antaa mulle 10 € näistä 3 pizzasta? Ja sitten kaikki on, mitä vittua sä täällä teet. Koska täällä on meneillään saatanan palvojenta sessio. Ja sit käykin niin, että näähän yhtäkkiä sitten tarvii neitsyä. Mutta kätevästi tää Samantha sattuu just oleen neitsyt. Ja sitten tää saatanan palvonta porukka yrittää jahdata sitä sitten ja saada sen nakeliin, jotta ne voi uhrata sen sitten itse Belzebubille, joka on tulossa maan päälle.
Alussa mä vähän olin silleen, kun mä katsoin tätä, että ei vittu, tää on näitä just tämmöistä pillupaska, seksihuumoria, tämmöistä vittu pilvenpolttohuumoria, mutta siis kyllä tää lopulta niin kuin alkoi pikkuhiljaa voittaa mua puolelleen. Siis tää on aika nokkela filmi kuitenkin, ihan nokkelasti tehty ja ihan hauskojakin kohtauksia tässä. Ja täytyy myöntää, että tää päähenkilö Hayley Griffith on aikamoinen söpöliini tässä, kyllä semmonen hyvin pidettävä hahmo kyllä tässä, ja nämä mukaan näyttelijät ei kamala huonoja oo. Ja oli hyviä, siis praktikaaliefektejä, oli tosi paljon hyviä gore-kohtauksia tässä, että niin en mä kyllä näe, että mun mielestä tää on just oikealla asentalla tehty, että ei ole semmoista traumatyylistä, hei, kattokaa me tehdään huonoa filmiä, vaan niinku ihan yritystä, ei tätä mitenkään varmasti kukaan voi vakavissaan ottaa kyllä, eikä tarkoituskaan, mutta niin parempi kuin mitä odotin, varsinkin alun mitä se alku lupasi, niin paljon parempi kuin mitä se antoi odottaa, niin oli sitten tämä lopputulos kyllä. Ei mikään muista klassikkofilmi ehkä kuitenkaan tämä Night Visionsin julkaisema DVD, ei ole ilmeisesti Blu-rayta Suomessa tullut. Tämä muuten taisi olla kesällä elokuvissakin tämä, mutta ja pitikin katsoa, mutta sitten joistain syystä jäi vain väliin tämä Satanic Panic sitten, mutta siis ei missään nimessä klassikko kauhufilmi, kauhukomedia, mutta ihan ok välipala, jos tämmöiset filmit yleensä sinua kiinnostavat. Ja seuraavaksi meillä on Fletch 1 ja Fletch 2, eli Fletch Lives, kyllä. Chevy Chasein tähdittämät ja Michael Ritchien ohjaamat kaserikomediat löytyy sitten nykyään Excalibur Median julkaisemana suomalaisena Blu-rayna. Ja täytyy sanoa, että molemmat tässä kattelin ja sen verran voin paljastaa, että en puhu näistä nyt niin kauhean kauaa, koska näistä on tulossa sitten tällä kanavalla myöhemmin vähän tarkempaa juttua, tai sitten ei. Sitten joku tämmönen, ei saakeli. Tän löysin käytettynä hintaan 4 euroa. Little Bigfoot 2, The Journey Home. No tätä mä en oo kyllä kattonut ja voi pojat, tästä tulee kyllä huikea setti kyllä. Tää on PM Entertainment, tätä lastenfilmiosastoa, eli te muistatte PM Entertainment, eli Josep Merhi Richard Pepin ja Josep Merhi tuotantoa. Nämä on eniten ehkä parhaiten tunnettu väkivaltaisista aikuisille suunnattuista toiminta-elokuvistaan, ei todellakaan lasten elokuville. Mutta ilmeisesti 90-luvun puolivälissä he koittivat kaikkia, jopa lasten elokuvia. Tässä on Bellevue Entertainmentin DVD vuodelta 2004 ja tässä lukee, että tämä on niin kuin lapsille suunnattu tämmöinen hassun hauska. Tämmönen vähän niin kuin, mikä se on se Harry and the Hendersons -kopio sitten, ja vittu, tästä päätellen voi päätellä, että mitkä nämä erikoistehosteet tässä elokuvassa on, että en tiedä koska tuon kyllä tulen katsomaan, mutta sen tiedät, että se vaatii ehkä paljon tämmöstä piristettä kyllä, että sitä voi nauttia. Sitten vähän VHS-ääkin löytyy. Oi, King of fucking New York, man! Pari kuukautta sitten tuossa, niin oliko se lokakuun videosuosikin tai syyskuun videosuosittelut, mä suosittelin tätä, kun mä kattelin se Arrow-videon 4K Ultra HD-versio, mikä on muuten helvetin hyvä julkaisu tästä leffasta. Abel Ferraran ehkä parhaimpia filmejä, Christopher Walkenin hyvä roolisuoritus, tää Frank Whiteina, eli gangsterin mafiosso, joka sitten pääsee linnasta ulos ja sitten tietysti heti menee keräämään vanhan jenginsä kasaan sitten ja alkaa sitten valtaamaan New Yorkin alamaailmaa jälleen kerran häikäilemättömine otteineen sitten takaisin haltuunsa. Tarina kertoo niin, että Abel Ferrara, kun se miettii, että mitähän vittua, pitäisi tehdä joku semmoinen filmi, joka oikeasti myy. Ja sitten se oli käynyt katsomassa vuonna 84 Terminaattori. Ja sitten se oli sellainen, että oikeasti tätäkö ihmiset haluaa nähdä, että kyllähän tämmöisen pystyy tekemään. Ja sitten se kehitteli tämmöisen sarjakuvamaisen tarinan siihen, että Christopher Walken, tai no kuka tahansa sitä eikä enää näytteleekään, sitten pääsee vankilasta ja alkaa sitten teurastamaan jengiä. Tässä on helvetisti verisiä ampumisia, hyviä hahmoja. Ja niin kuin siis sanottu, semmoinen comic book meininki tässä kautta linjan kyllä tässä elokuvassa, että jos et ole nähnyt, niin tämä on iso suositus kyllä, mutta ei tämä suomalainen kasetti, koska tämä on 2,5 minuuttia tai jotain semmoista crazyä, tämä on niin paljon leikattu kyllä, että sen verran vaarallinen filmi tässä oli kyseessä Suomen elokuvatarkastaman mielestä, kun tämä julkaistiin Suomessa sitten joskus 89 vuonna sitten ilmeisesti. About tuoreinta on varmaan tullut tämä elokuva kyllä. Ui. Meitsi kerää näitä leikattuja kyllä. Nehän on parhaita, eikös juu?
Ei kai. Joo, lisää VHS. Tästä en oikein osaa sanoa mitä. Gore Vidal's Billy the Kid. 15€ vaihdossa ja näyttää olevan TNT Turner Television Networkin tuottama elokuva. Ja pääosissa on Val Kilmer. Ja vuosiluku on tässä, koska tämä on kuvattu niin 89. Eli tähän mennessä Val Kilmer oli ollut jo Top Gunissa ja Top Secretissä, että kyllähän se varmasti oli tunnettu nimi. Oliko se niinku myös sitten tuossa, mikä tämä on tämä Hobbitti, Willow, niin siinäkin on. Ja Gore Vidal, se ei ole tätä ohjannut, se on käsikirjoittanut ja tämän on ohjannut semmoinen äijä kuin William A. Graham. Gore Vidalhan on tunnettu tämmöisistä, en mä oikeastaan edes tiedä. Mä muistan Gore Vidalin parhaiten tuosta sitä Ali G-sketsistä, missä Ali G kysyy Gore Vidalilta, että no, miten sä sä oot näitä elokuvahommia, tai sä oot kirjailija, niin kirjailijahan se on. Kun sä oot kirjailija, niin miten sä sitten näitä shampoo-hommiakin teet sitten, ja sitten toi Gore Vidal sanoi, hei sä taidat sekoittaa mut nyt kyllä Vidal Sassooniin, mutta älä sitten ihmettele, jos nämä seuraavat 10 kysymystä on hieman outoja. No niin, ei mitään, mennään eteenpäin. Ja oi, Chevy Chase ja jälleen kerran Fletchin lisäksi Caddyshack 2. Eli tää on muuten leffa, mitä mä en oo ikinä nähnyt. Ja siksi mä sanoin tosta Fletchistä, että niin kun ehkä myöhemmin puhun siitä. Mä ajattelin tehdä Videospace komedioissa. Niin siinä katselen semmosia komedioita, mitä en oo nähnyt. Tai joiden katsomisesta on todella kauan aikaa. Ja mä en kyllä ole ihan varma, että mä oon nähnyt Caddyshack 2 ikinä. Ja siis mun mielestä Caddyshack 1 on helvetin yliarvostettu, mutta ehkä mä katon Caddyshack 2 sitten ja 1 ja annan niistä sitten tässä Videospace-komedioissa ohjelmassa sitten jossain vaiheessa arvostelun. Nyt en osaa sitä sanoa sen kummemmin. Sitten otetaan Blu-ray-osastoa sitten. Oi, Howling, niin, Howlingia, juu. Nämä on näitä justiin Oktober-julkaisuja, eli lokakuun Halloween-julkaisuja, mitä esimerkiksi Future-filmikin pisti esille sitten, tai pisti ulos sitten. Eli Howlingi tuli heiltä, ja tässä on Studio Canal Extrat, eli Werewolf Effect, Making of a Monster Movie, Welcome to the Werewolf Land ja Unleashing the Beast and Deleted Season. Eli tässä on aika hyvin ekstroja kyllä tässä. Ja ihan ok kuvanlaatu. Tämä just eilen kattelin tämän filmin. Ja niin täytyy sanoa, että Howling on oikein hyvä ihmissusielokuva, mutta mun mielestä se ei välttämättä ole ehkä mikään, mä en antaisi sille ehkä 4 tähteä. Siis se on ihan ok filmi, mutta ei mun mielestä mikään semmonen, ainakaan mulla mikään semmoinen kuolematon klassikko. Eli tässähän tämä toimittaja, mitä näyttelee Dee Wells, niin se joutuu lähikosketukseen ihmissuuden kanssa. Ja sitten siitä järkyttyneenä, niin tämä sen psykiatri Patrick McNee, tai se, joka näyttelee sitä, niin pistää sen sitten tämmöiseen niin kuin siirtokuntaan, missä on sitten samankaltaisia potilaita sitten siellä. Ja onkin sitten niin, että siellä onkin sitten semmoinen salaliitto, werewolf, body snatcher meininki meneillään ja ei siitä se enempää sitä juonesta, että kaikki varmaan tän on nähnyt, että hyviä efektejä tässä on toi Robotiin tehnyt efektit, että sehän oli alun perin niin, että Rick Bakerin piti tehdä tähän efektit, mutta se jätti sitten tämän pois, koska niin kuin se oli luvannut John Landiksi, että jos sä saat tehtyä se ihmissuusi Vilmin, niin meikä tulee tekemään näitä efektejä, koska John Landis oli aika vittuun, että ai sä oot menossa Howlingia tekemään, että siis me ollaan puhuttu näistä efekteistä monta vuotta jo, että hän haluaa, että niin kuin pää kuplii ja tällä, että niin melkein yhtä hyvä muodonmuutos kohtaus tässä. Se tapahtuu siinä aika loppua kohdi, siinä missä tämä näyttely, on Star Trekissäkin näytellyt tämä yksi äijä, Robert Picardonin nuorena poikana sitten muuttuu ihmissudeksi, kyllä, siinä on hienosti pää kuplii ja tulee kuono esiin naamasta ja nämä on kyllä erikoistehdestä ihmeitä kyllä nämä. Se suomalainen VHS on saakelisti leikattu ja mä en ole tarkastanut, mutta lienee turvallista olettaa, että tämä muodonmuutoskohtaus on siitä kokonaan poistettu. Voin suositella tätä julkaisua kyllä, että 19,90 kun se maksoi tuossa uutena sitten, että hyvä kuva ja hyvät ekstrat, että niin kuin en mä tiedä, että ellei saa jo homman sitä niin kuin studiokanalin sitä 4K Ultra HD-versio, mitä minä en ole tehnyt, niin toi on varmasti ihan maittava hankinta. Sitten
Otetaan lisää DVD. Kuten huomaatte, tämä on vielä muoveissa. Huomio, huomio. Tämä on vielä muoveissa. Eli Night Visions julkaisu Cannibal Holocaust Blu-rayna. Eli vihdoinkin tämä saatiin sitten myös Suomessa suomenkielisinä kansine Blu-rayna sitten julkaistua. Täällähän on kans niin kun on ekstroina on sitten tämä tää dokumentti sitten tästä Road to Hell-jakso, nimijakso ja sitten The Rise and Fall of the Italian Cannibal Films, eli 85 minuutin dokumentti italialaista cannibal-leffoista. Saattaa olla, että mä oon nähnyt sen dokumentin jossain toisella julkaisulla, mutta tätä mä en ole vielä avannut, koska vaikka, joo, Cannibal Holocaust on kyllä siis tämmönen klassikkoelokuva ja hyvä elokuva, niin mulla ei ihan kauheita hinkua tätä kattella kyllä, siis en mä tiedä, koskahan mä tämän viimeksi olisin kattellut, varmaan silloin, kun se oli Cinemadromessa, että siis se saattaa olla varmaan joku ehkä 4 vuotta sitten tai jotain semmoista, mutta niin kuin ei nyt ihan heti tehnyt mieli tätä katsoa, mutta kyllähän tämä jokaisen itseään kunnioittavan Gorehoundin hyllystä on löydyttävä, ja varsinkin kun se saadaan niin kuin suomalaisena Blu-ray-laitoksena, siis, juu. Hei, ja taas VHS. Ja nyt oikein tärpäs Nordic Video vaihtohintaan 19€. Tiedän, tämä ei olekaan kamala harvinainen, mutta tätä ei kyllä mulla ollut tuolla Nordic-hyllyssä vielä. Ja Kirk Douglas ja Anthony Quinn lännen elokuvassa. Varmaankin 70-60-luvulta John Sturgesin ohjaama filmi. En ole kyllä nähnyt enkä tiedä tästä sen kummemmin mitään, mitä tässä, sen lisäksi mitä tässä kannessa mainostetaan. Ja mähän aina kaappaan nämä VHS, tiedätkö, ja mä oon vähän vituttaa, joku ihme vika tohon mun videoihin on tullut sakeli sillä, että kun kaappaa mono ääni, siis jos se on hifi tai stereo ääni, ääni on tosi hyvä, mutta niin kuin, jos sä kaappaat niin kuin mono äänellä varustettuja, niin ikään kuin se kuuluisi niin kuin satana jostain haudan takaa, tiedätkö, että kuuluisi sieltä muminana, niin kuin, ei niin kuin varsinaisesti, siis äänen, se äänen taso on ihan ok, ja siis niin kuin, se ei kohise mitenkään erityisesti, mutta niin kuin, ikään kuin joku olisi vääntänyt niin kuin, tiedätkö, bassot ihan täysille vanhasta mankasta. Niin kuin puheesta ei meinaa saada mitään selvätä, mä en tiedä mikä niihin on mennyt, koska vielä kesällä ne toimii ihan hyvin, jopa myös niin kuin monofilmeissä, mutta niin kuin, beast the fuck out of me, jos jollain on joku idea, että miten ton saisi niin kuin, korjattua, niin ilmoita ihmeessä kommentteihin tuohon alas, mutta niin kuin, en mä usko, että se on likainen kuva pääkään, koska niin kuin, kyllähän se niin kuin, liikkuisi pikkuhiljaa pois se lika siitä, että niin, kuin, niin monta kertaa mä oon sitä veivannut tuossa. Hei, sitten oli tämmönen filmi, The War Game, ei vaiska, tää on War Game, ei vaiska, tää on semmonen kuin War Book oikealta nimeltään, eli mä heti kiinnitti huomioon tätä, kun mä kattelin siellä näitä käytettyjä, tää oli 6€ käytettynä, niin käytettyjä filmejä, niin tässä lukee War Game, eli mitä helvettiä, mä ajattelin, onks Suomessa julkaistu siis brittiläinen Pete Watkinsin filmi War Game, no, ei tää ole tosiaan War Game, vaan oikealta nimeltä War Book, mä en tiedä, miksi tässä on sitten suomen kielinen nimi on Atlantikin julkaisuun tullut War Gameiksi. Mutta anyway, oli mielenkiintoinen elokuva, piti heti katsoa, koska mä oon suuri ydinsota-elokuvien tämmönen suurkuluttaja ja fani, niin tää piti heti katsoa. Tässä on sellainen, niin kun, sellainen porukka hallituksen näitä tämmöisiä virkamiehiä, ne pistetään semmoiseen huoneeseen, niiden tehtävänä on pohtia erilaisia skenaarioita sitten, niin kun, tai yhtä skenaarioa, että mitä tapahtuu, jos ydinpommi räjähtää Intiassa ja mitenkä Pakistan reagoi. Siinä on niin kuin tehty semmoinen simulaatio sitten. Ja sitten periaatteessa siellä ehkä taustalla on jotain sitten vähän suurempaakin kuin pelkkä simulaatio. Ihan mielenkiintoinen elokuva, ehkä vähän turhan ylidramaattinen. Nämä hahmot oli ehkä vähän, ottaen huomioon, että tämä on simulaatio, ehkä vähän liian on the edge kyllä. En tiedä, miten oikeassa elämässä näin on tapahtunut, koska siis oikeassahan elämässä on tehty tämmöisiä simulaatioita sitten niin kuin oikeilla ihmisillä, että miten ihmiset reagoivat, minkälaisia päätöksiä ne tekee, ja siitä tulee tämä nimi War Book, että niin kuin näiden perusteella on kehitetty tämmöisiä strategioita ja tekniikoita, miten siellä reagoidaan. Fascinating stuff! Ja ihan fascinating elokuva kyllä on. Ehkä vähän olisin ehkä kaivannut enemmän tästä. En nyt lähde spoilaamaan, että mistä sen lopulta oli kyse, mutta niin kuin
Mielenkiintoinen ja jakso kyllä pitää jännitteessään ihan loppuun. Mielenkiintoista on se, että niin kun, tämä on mun mielestä ainoa tämmöinen ydinsotaa käsittelevä elokuva, mikä niin kun kertoo tästä siis post-Cold War-ajasta, eli niin kun ydinterrorismin lisäksi. Aina kun, niin kun nykyään puhutaan, niin se joku terroristiryhmä räjäyttää ydinpommin, mutta siihen se yleensä jää. Mutta tässä niin kun spekuloidaan, että okei, mitä tapahtuu sitten, jos näin käy, että niin kun johtaako se sitten isompiin asioihin. Joo. Voisin suositella, jos yhtään aihe kiinnostaa kyllä, koska tykkäsin kyllä. Vaikkei nyt, en nyt heittäisi sitä sen alan parhaimmistoon kuitenkaan. Niin, sitten hei, tämmönen Egmont-filmin julkaisu, saakeli New Rose Hotel, Tuomienpäivän salaliitto. Abel Ferrara-leffa jälleen kerran, ja pääasiassa pääosassa on Willem Dafoe ja jälleen kerran Christopher Walken. Mä oon melko varma, että me joskus ollaan vuokrattu tämän. Mä oon nähnyt tämän ja muistaakseni tämä oli tosi tämmönen tekotaiteellinen teenäinen paska, mutta en voi sitä muistaa tarkalleen. Mutta siis New Rose Hotel on tää oikea nimi. Ja niin tää oli vähän tänne cyberpunk. Eihän näitä tämmösiä cyberpunk-elokuvia on ainakaan liikaa tehty. Ja varsinkin jos siinä on Willem Dafoe ja Christopher Walken, niin ei kai siinä nyt väärään niin pieleen ihan täysin voi mennä. Mutta hei, Near Dark, ui! Tää oli toisia näitä Halloween Future-film julkaisu. No niin, nyt on herkku pallero. Nimittäin studiokanaali julkaisu tämäkin, eli studiokanaalin lisensoimia. Ja tässäkin oli hyvät ekstra. Tässä on Directors Commentary, sitten tässä on Living in Darkness 47 minuuttia dokumentti. Ja oli muuten hyvä dokumentti, senkin katoin tuossa. Sitten on yksi poistettu kohtaus ja traileri jne. Tämähän on Catherine Bigelowin elokuva vuodelta 1987, ja tässä näyttelee Lance Henriksen ja Bill Buxton ja sitten toi Jeanette Goldstein, eli Aliens-porukka käytännössä näyttelee tämmöisiä vampyyrejä sitten, joka reissailee ympäri maita ja mantuja ja tappaa sitten tyyppejä ja imee niiltä verta sitten. Tää on raju filmi, ja sitten tässä niin tapahtuma, tää vähän niiden arki muuttuu, kun tää nuorimmainen vampyyri sitten, niin se puree tämmöistä jäbää, jota näyttelee Adrian Bastard. Adrian Bastard, joo, ja Jenny Wright oli tää, joka puree sitä, niin sitten ne joutuu vähän niinku vastahankoisesti ottaa sen niitten tiimiin mukaan, ja sit siinä niinku tää jätkä justiin, mistä tulee vampyyri Caleb, niin se vähän niinku yrittää opetella oleen vampyyriä tällään, niinku aika mielenkiintoinen niinku lähestymistapa tämmöiseen vampyyrielokuvaan kyllä tässä on kyseessä, ja kerrankin on semmonen filmi, että siis tykkään tosi paljon, ja toivoisin, että tämä olisi jopa pidempi, koska mun mielestä tämä ehkä liikkuu pikkusen liian nopeasti siihen, että kun tämä lopulta saa tämän vampyyrijengin luottamuksen, tämä Caleb, niin se ehkä liikkuu pikkusen nopeasti siihen konfliktiin sitten. En nyt mene yksityiskohtiin, mutta käytännössä niin samassa kohtauksessa muuten. Niin mun mielestä olisi ollut hieno nähdä, että tämä Caleb olisi, niin kuin, ne olisi tehnyt lisääkin vampyyrirötöksiä sitten siinä, että ne olisi niin kuin tottunut toisiinsa enemmänkin, mutta niin kuin, ei vaikka kaikkea voi saada, mutta se mitä me saadaan tässä on Tangerine Dreamin mahtava musiikki, kyllä. Tässä on hienot musiikit, hyvät syntsämusiikit kyllä, että kannattaa ihmeessä kuunnella soundtrackin YouTubesta, jos et ole vielä kuullut, tai vaikka olisikin kuullut. Sitten mä rupesin miettimään, että tämä tuntuu niin paljon samanlaiselta kuin Hitcheri, eli Liftari, ja ei ihmekään, koska siis tämähän on käsikirjoittanut yhdessä ohjaaja Catherine Bigelowin kanssa, niin Eric Red, eli sama äijä, joka käsikirjoitti tuon Liftari. Ja muutenkin kuvallisilta tyyleiltä, ja ehkä tämmöisiltä tunnelmaltaan nämä on Liftarin kanssa kohtalaisen samanlaisia filmejä kyllä, että jos vähänkin tykkäät Liftarista, etkä ole Near Darkia nähnyt, niin kyllä sun varmaan melkein kannattaa katsella Near Dark. Hyviä tehosteitakin tässä on ja yllättävää meininkiä kyllä. Ja kyllä siis niin kuin Lance Henriksen ja Bill Buxton, niin ne vetää niin kuin kunnon vampyyri pahisroolit tässä kyllä ne. Että. Ja tosiaan tässä, itse mä luen siitä kirjaa tuosta Lance Henriksen, niin että Not Bad for a Human, sen elämänkerta. Ja tässä extraillakin se sanoi sitä samaa, että joo, että en ole Bill Buxtonin ollut in character ja niin kuin ajellut siellä vaan, siis ne ei ollut kuvauksissa, vaan muuten vaan ajellut siellä jossain syvässä etelässä. Ja sitten kyttä oli pysäyttänyt sen ja sitten se oli niin kuin
Lance Henriksen oli, kun se on semmoinen metodinäyttelijä, se oli sellainen, että jumala, se oli tuijottanut sitä kyttää, että niin kuin, I can take him. Niin kuin, ja Bill Paxton, että älä tee nyt mitään, älä oikeasti tee mitään. Ja kyttä oli ollut sellainen, niin kuin, tiedätkö, ase, käsi revolverilla siinä, että niin kuin, no niin, hei, menkää vaan, lähtekää nyt menee, että sinänsä te ette tehnyt vielä mitään, mutta se oli niin kuin, ilmeisesti paskat housassa kyttä. huippufilmi kyllä, niin kuin, yksi 80-luvun parhaimmista näistä vampyyrifilmeistä kyllä, ja samana vuonnahan tuli toi Lost Boys, ja mielestäni tämä on huikeasti paljon parempi filmi samasta aiheesta kyllä. Changeling, oi, Changeling. Joo, George C. Scott esittää tämmöistä äijää, joka on säveltäjä, ja sen perhe kuolee traagisessa liikenneonnettomuudessa sitten, ja sitten tosiaan niin se muuttaa sitten se isoon kartanoon, jossa todellakin kummittelee. Oikein hyvä haamufilmi ja kummituselokuva, ja mikä luottaa niin kuin nimenomaan tunnelmaan, eikä mihinkään tämmöiseen, tiedätkö, shokkiefekteihin tai niin kuin jumpscareihin. Mä tykkään siitä, että tätä rakennetaan tosi huolellisesti, mutta kuitenkaan ilman niin kuin jaarittelematta, eikä mitään niin kuin turhaa ole lisätty. Mä olisin hyvin kuvitella, että tässä olisi joku rakkaussivujuoni lisätty. Tässä vähän ehkä on tätä, tämä on tämä nuori muija, mikä tulee sinne, se asunto välittää. Niin ihan helposti sitä olisi voinut niin kuin pitkittää sitä osuutta siinä, niin kuin sillä, että se ei olisi enää niin kuin ollut niin fokus tähän aavetarinaan, mitä tämä nyt on. Eli tämä alkaa George C. Scott sitten selittää, että mikä tämä haamun tarina on. Ja siellä tapahtuu kaiken näköistä weird hommaa siellä kartanossa sitten. Ja oikein erittäin hyvin, ja siis niin kuin George C. Scott, niin kuin, siis se, mä nyt sanon, että vittu, se on niin hyvä näyttelijä, niin se pystyy, niin kuin, se myy tämän niin, kuin niin hyvin tämän koko konseptin tässä, että niin kuin, ei mitään paskaa. Mä voisin kuvitella, että jos tästä tulisi remake, niin siis joku Pretty Boy näyttelisi tätä George C. Scottia, ja sitten olisi hirveästi kaikkia jumpscareja, että niin kuin, joku satana kissa hyppää kaapista koko ajan, tai joku helvetin varpusparvi tulee jostain vaatekaapissa, just jotain tämmöistä ihan vitun tyhmää. Niin, mutta tää on hyvällä maulla tehty Peter Medakin ohjaama yliluonnollinen thrilleri vuodelta 80, että ja oli muuten eka kerta, kun ikinä näin tän, että tämähän on Videotape Centerin tuttu kasetti, tää Changeling kyllä, mutta mä en ole ikinä kattonut sitä, mutta oon nyt iloinen, että näin tän Future-filmin ihan hyvälaatuiselta Blu-raylta sitten kyllä tämänkin leffa, ja tääkin taisi olla studiokanali lisensoimi, ja tässä on kans hyvät ekstrat ja dokumentit kyllä. Itse asiassa oli Severin filmin dokumentaarit nämä. Mä en ole ihan varma, oliko tämä sittenkään studiokanali. Mutta siis ekstrat oli Severin filmin tuottamia. Eli samat ekstrat, mitä on tuossa Severin filmin sitten USA-versiossa sitten jo. Semmonen, ei kyllä pysy missään enää pystyssä, jos mä tohon pistän jo. Sitten muutama vielä. Ja hei, jälleen kerran filmi, mitä en ole avannut, koska siis olen nähnyt tämän aikaisemmin. 9,90 hintaa, koirat ei käytä housuja, ja tämä on SF-filmin julkaisu, eli suomalainen tämmöinen SM-filmi. J.P. Valkeapää, J.P. piti sanoa, J.P. Valkeapää elokuva, ja näin tämän elokuvateatterissa, siis olin sitä mieltä ihan kun näin tämän, että vittu, tämä on parhaita suomalaisia filmejä, mitä olen ikinä nähnyt. Hauska, yllättävä ja siis semmoinen kummallinen aihe tässä on ja kummallinen rakkaustarina, että tämä tarvii jossain hyvällä ajalla sitten katsoa uudestaan kyllä ja oikein hyvät näyttelijäsuoritukset ja niin suosittelen ehdottomasti, jos et ole vielä nähnyt, ja tästä varmasti joskus tuun puhun vielä tarkemmin lisää, kunhan se on katsottu. Sitten viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, tai no oikeastaan ehkä aika vähäisenä, Road Games. Joo, Future-filmin jälleen kerran Halloween-julkaisu ja australialainen elokuva. Ja aika yllättävä julkaisu Suomen mittapuulla, kyllä. Eli tässä on Stacey Keach näyttelee tämmöistä rekkakuskia, joka sitten reissaa halki Australian Down Under, mate. Ja siellä menee ja sitten törmäilee siellä tämmöisen sarjamurhaajaan sitten, tai epäilee, että se yksi äijä tappaa muijia sitten, ja sitten se ottaa liftarin kyytiin, Jamie Lee Curtisin, ja no, ehkä on vähän harhaa johtava tämä Road Games kuolema kyydissä nimi, ja sitten tämä kansi, koska siis tämä ei todellakaan mikään kauhuelokuva tai mikään thrilleri edes, vaan tämä on ehkä mun mielestä tämmöinen erikoinen, siis tämmöinen, niin kuin, mikään sanotaan,
harhakuvitelma, niin kuin tämmöinen elokuva. Tulee ehkä australialaisista filmeistä mieleen semmoinen elokuva kuin Wake Up in Fright, jota varmaan kukaan ei ole nähnyt. Se on oikein hyvä. Voisin kummat kuvat tehdä siitä kyllä. Mutta tota, no niin, tämä ei ole, niin kuin, siis ei tämä ole mun mielestä mikään thrilleri, vaan niin kuin, siis enimmäkseen tämä on Stacey Keachin show. Eli itse asiassa Jamie Lee Curtis ei kauheasti ole tässä elokuvassa. Mutta Jamie... Stacey Keach, niin tota, ajelee rekalla ja sitten se, niinku, kun se tekee pitkää hukia siinä, niin sit se niinku, puhuu sille dingolle, vaikka se on oikeasti koira, niin puhuu sille oikeasti ja sitten niinku, tavallaan niinku, kuvittelee päässään. Ja tämä filmi on tosi paljon riippuu Stacey Keachin monologista kyllä tässä ja ihan hyvä sellaisenaan, mutta jos odottaa tästä niinku, kauhu- tai thrillerielokuvaa, niin kyllä tulee vähän pahasti pettymään. Lopussa on vähän actionia tällä ja kyllähän siellä se murhaaja sitten oikeastikin on, mutta tota no niin... Mä oon tämän kaksi kertaa nyt nähnyt elämässäni ja siis ei tää nyt kyllä mun mielestä mikään mun suosikkifilmi ole kyllä millään, että tota noin, niin, ihan mielenkiintoinen, mutta niin kuin, ehkä 2,5 tähteä antaisin kuitenkin sitten tälle. Ja tota noin, niin, täytyy sanoa, että tää Future-filmin DVD, tai Blu-ray, niin aika paskalla kuvalla, siis semmonen aika pehmeä ja semmonen, vähän niinku... Siis kuluneen näköinen kuva kautta linja ja sitten sitähän, tästähän tuli se Powerhouse-indikaattorin se Blu-ray-boksi ja siinä sanotaan, että newly mastered in 4K for this release exclusively. Mä oon aivan varma, että siinä on paljon parempi kuin kuva. Tää masteri on varmaan niin kuin, siis on varmasti joku vanha. Mutta toisaalta taas niin tää on varmasti paljon halvempi kyllä tää Future-filmin levy. Mitähän tässä nyt hinta on, mä en muista kun oon repinyt sen. Repinyt jo sen pois sen tota, hintalapun siitä, niin että niin kuin, jos sun oot utelias ja sun pitää katsoa, niin tää on varmasti ihan hyvä tota, julkaisu sitä varten kyllä, mutta älä odota nyt mitään semmoista niin kuin, tiedätkö, Mad Maxia tai Halloweenia tai edes tota noin, niin Mountain of Cannibal Cardia, koska sitä tämä ei ole. Yes, siinä oli tämänkertaiset saaliit tota noin, viiden tähden elokuvan divarista. Hei, pistähän kommenttia, kerro mitä tykkäsit ja kerro jos on semmosia filmejä, mitä tästä videolta kun sä näit tosta hyllystä, niin tota, olisiko semmosia mitä haluaisit sieltä sitten hommata. Ja kaikkea muutakin juttuja mitä tuli mieleen, niin saa kysyä ja pistää mielipidettä siihen kommenttikenttään. Todellakin kiitos sinulle, että jaksoit katsella tänne asti ja toivottavasti sitten tulet lauantaina live-lähetykseen, silloin Guu et A on silloin ja tota noin, niin sit sunnuntaina puhutaan vähän cyborg-filmeistä, että kyllähän tässä ohjelmaa riittää, varsinkin kun ensi viikonloppuna, tai ensi viikolla sitten jossain vaiheessa tulee sitten taas videopörssi, sitä varten on kerätty taas paljon matskua, että se pystytään vetämään todellakin, mutta hei! Todellakin hei, kiitos sinulle, joka jaksoit tämän katsoa ja kiitos vielä siitä, että pistät kanavan tilaukseen painamaan sitä tilausnappulaa, koska ohjelma kyllä on tulossa. Nyt otan tästä nyt huikat vettä, kun olen puhunut tässä aika lailla puoli tuntia nyt ihan yhteen pötkö. Ei mitään, hei, thanks ja see you around guys, bye bye. This is the life of a VHS